Moi. Moi. Onko sä uusi täällä? Joo, oon. Haluatko minä sulle paikkoja? Joo, käy. Okei, no seuraa mua. Joo. Tiedätkö mitä tästä koulusta? No itse asiassa en paljon tiedä. Okei, no mä voin kertoa. Eli siis Tipola on sellainen monipuolinen ja menestyvä lukio. Meillä toimii normilinja ja musiikkilinja. Ja noin normilinjalaiset saavat osallistua myös joihinkin musaprokkiksi, jos ne haluaa. Ja Tipolassa on myös kansainvälisyyskurssi. Sori, väärä luokka. It's fine. Don't worry. Niin, sori, mentiin väärä luokkaan. Eli KV-kurssilla oppilaat pääsee tutustumaan ja vierailemaan toisessa maassa. Heitä myös rohkaistaan vaihtariksi. Nyt kun olemme muuttuneet tänne Vellamon tiloihin, meillä on myös mahdollisuuksia ottaa Vellamon kursseja kaikista taiteista kaikkeen urheiluun. Mut mennäänkö katsomaan vähän muita paikkoja? Joo, käy. Tällainen on meidän lukio. Tervetuloa Tipolaan opiskelemaan, jos kenenkään ei tarvitse pyytää vähän.